Terve! Nyt on pitkän vaelluksen vaivosta melkein jo selvitty. Polovi pystyy jo kävelemään. Lähin tänne Pohjois-Savon Tervoon. Joonas on tuossa mukana. Tekee meille bensasuppilo tuossa. Veneellä lähdetään tästä joku pari kilsaa. Siellä on hienot saaret. Semmonen komea lahelma, Uiperon lahelma, käymään sitä kattoi. Ja tässä nyt yksi yö. Ollaan saaressa ja kalastellaan. Mä varmaan sen yhden tai kaksi päivää kuvailen tossa. Ja huomenna sitten palaillaan tonne Joonaksen isovanhempien kotiin. Siellä en sitten enempää kuvaile. Katsotaan mitä tässä saadaan aikaan. Nyt rupes näköjään vähän sataamaan. Keliiksi on luvannut semmoista ihan pariakymmentä astetta lämmintä. Ajoittaisia vesisadekuuroja voi olla, että hyttysiä tuntuu olevan jonkin verran. Mutta ei mitään, katsotaan saadaanko me tuolta järvestä mitään kalaa ja katsotaan minkälaisia mestoja tässä on. Myö aika pienellä alueella kuletaan, ei lähetä mihinkään kauaksi. Illalla istutaan sitten tulilla todennäköisesti, täällä ei mehtäpalovaroitusta ole. Siinä saaressa mihin ollaan menossa, niin siinä on nuotiopaikka. Mutta ei, lähdetään etenemään. Se röpsähtää sopivaisesti. Joo. Voi olla melko liukkaat kalliot tässä. Oh. Eka kala. Piehauki varmaan. Oliko neljäs heitto tänään? Noni. Lähden kuule uimaan. Niin, tällä kertaa ei olekaan uskollinen Hilleperi mukana, vaan tämmönen Kielreveni. Mikähän tää oli? Apiskolite 1 taitaa olla, yhden hengen teltta. Tää on ihan 4 vuoden ajan melko kevyt. Kilo 600 rammaa taitaa olla. On 200 rammaa painavempi kuin se Hilleperi. Se Hilleperi on siitä hyvä, kun se on tosiaan tilaava, että tässä niinku ehkä huomaa, mä en ole mikään kauhean iso ukkoni. On tuolla sisällä tuo istumakorkeuskin, niin se on vähän kortilla. Mutta ajattelin, kun tässä ei tosiaan niitä sauvoja kalastaessa tule käytettyä kävelysauvoja. Ajattelin ottaa tuon hyvää teltta, se on tuokin. Helpompi pystyttää tälleen. Saisihan se Hilleperi puihin vaikka laittaisi narut tuota, tai semmoisen harjanaru. Niin saisi ihan vaivattomasti kyllä pystyyn silleenkin, mutta ajattelin, että käytetään välillä Fjällräveniäkin. Tää oli mulla ekalla Lapin vaelluksella, tää on joku 3 vuotta ollut mulla, niin erinomainen teltta muuten, mutta tuo on tosiaan vähän ahasia. Onhan tässä tää vie eteen, missä tarvittaessa mahtuu sitten vaikka sateella ruokaa tekee. Vähän ehkä riskipeliä, aika matala kuitenkin tuo. Mutta oikein hyvä teltta, ei mulla valittamista ole. Hintaansa nähe. Hilleperillä on joku, en muista mikä
yhden hengen teltta on periaatteessa vastaava. Tässä on nämä pystypuut vaan tuolla, tai pystytolopat tuossa päissäkin. Että Hilleperissä ne on niin kuin sisään rakennettu niin sanotusti. Mutta joo, me tässä pannaan leiri pystyyn ja lähdetään katsoa se uiperon lahelma. Se on tässä vähän matkan päässä. Mitähän tosta nyt olisi? 300 metriä veneellä ajetaan tuonne. Käydään katsoa sen ja lähdetään sitten kalastelemaan. Tässä on monenlaista vesilintua, on selkälokit, on tuossa kuvasinkin niitä äsken. Tiirat niitä, niillä on varmaan pesää tässä se vähän tuota selkälokkia. Kiusaa tossa. Yksi hauki tuli tosiaan tuossa vapauti. Pie alle 700 rammaa, varmaan puolen kiloa hauki. Katsotaan, sitä ahvenia saisi. Nyt on tarkoituksena, että ei mitään valtavaa isoa kalaa yritetä edes, kun ei me kahdestaan jaksata kuitenkaan mitään 5 kilon haukea syyden. Tää on hienoa paikkaa. Jos esimerkiksi kanootilla tykkää kulkea, niin tuolla mistä lähettiin, niin siinä on sellainen laivaranta, mihin saa auton jättää. Ja siitä saa kanootin hienosti vesille. Täällä on monennäköistä. Tässä näytän tuossa vieressä on tällainen mukava kallio. Tuossa näkyy tuo. Siinä laivaretti menee tuosta ohi. Tuolla sitten on se Uiperon lahelma tuon nokan takana. Tuossa tuo kallio, härkäkallio tai härkökallio. Siitä voi hyppiä vaikka pääellä tuonne järveen. Siinä on 10 metriä syvää heti tuo valkoisen merkin kohdalla. Ja tuo kallio vielä taittuu vähän niinku tuonne sisäänpäin. Mukavat mestat täällä on. Meillä on tässä tulipaikka. Saatetaan tulee tehdä täällä, ei tosiaan enää ole sitä varoitusta. Siinä on teltta. On tuollainen pie näpee. Tuolla on meidän veneen odottamassa. Tuolla on tosiaan no selkälokit tosi. Sitäkään ei nykyään tuota selkälokkia ihan joka päivä näe. Katsotaas mä vähän zoomaan tuosta. Siellä. Mutta joo, erinomaisen mukavaa olla tässä reissussa. Nyt ei tarvitse kävellekään, polvi vielä vähän on semmonen vanhan miehen polvi. Ei tässä kalastaessa onneksi. Joonas meni tuonne, tuolta se taitaa jostain käppäällekin. Meni pystyttää omaa leiriä tuonne se vähän matkan päähän pistiin. Joo, ei siinä. Mä otan järkkärin tuosta laukkuun ja lähdetään katsoa se Uiperon lahelma. Kokeillaan, saataisiko me isoa ahventa. Tässä on pari paikkaa. Minä tiedän ja Joonas varmaan tietää näitä paikkoja kanssa, kun lapsesta asti täällä kalastella. Mutta joo, jatketaanhan harjoituksia. Siinä on jättiläisen portaat. Nää näkyy jälki, kun se on jättiläinen persmäkeä laskenut tuo alas. Vissiin noita kiviä joskus vierittäneet tuolta alas. Jäänyt tuommoiset jäljet. Tää on tämmönen hyvin tyyni. Tää on 800 metriä pitkä tää lahelma. Tosiaan 50 metriä, 80 metriä leveä. En usko, että Suomessa hirveän monta samanlaista paikkaa on ennakaan, koska itse on nähnyt. Tuolla näkyy tuo pitkälle menee. Semmonen mesta. Ihan hieno. Keliikin on hyvä, ei tuu eikä sadaa.
No niin. Sieltähän tuli komia ahven. Eikö me oteta tää matka? Paistetaan illalla. Semmonen ahvenin jätykkä. Vieläkö pysyy? Pysyy. Se on vähän pieni. Tää menee. Tarvitko haavi? Katsotaan. Mä viritän sen valmiiksi, jos näyttää, että tarvii. Ei karkas perkele. Kyllä sillä voimia on, vaikka noin pikkunen on. No. Oleppa hyvä. Vahva, se on pienhaukukin. Katsotaan, saisiko se ihan ilman haavia. No. No niin, kyllä. On kelpo ahven. Tuli veneeseen. On vähän isompi kuin tuo mun jota. No. Lisää vaan tulee. Joo. Siinä on tuossa pikkukalaa parvi ja siinä on metokaloja äkkiä lentävä siihen. Tuolla näkyy vesi tuolla lailla elää. Kokeillaanpa se. Voi joku, voi siinä olla haukikin, mutta voi olla joku ahvenparvi tai jopa kuhaakin. Siellä kävi joku pinnassa. Juu, siellä, oi permanta pääsi irti. Se oli iso ahve. Nyt on pienempi, mutta tääkin on ihan tota, varmasti opettavan kokoinen. Oi, oikee. Nyt on iso. Kato. Pysy nyt permanto siinä. Wohohoho. No nyt! Siinä on laavaamman koko luokan kaveri. Kyllä tää jo 300 grammaa varmaan on. Tuommoinen mörön näköinen jo vähän. Irtoppas nyt. No. Siinä on jo jötkylällä kokoa. Mahtuu pienemmät sen suuhun. Otetaan vaan. Nyt ehkä koko järveä tästä kalastetaan. Melkein joka heitolla tuo ahven kiinni. Nyt ei oo iso. Mutta ihan tommonen. No, tommonen ihan. Ihan ahvenen kokoinen. Otatko haavipalaa miksi? Ei tää voi ahve olla, tänne pakko olla hauki. No, haukihan se oli. Mä voin ottaa käsi. Joo. Joo, se lähti. Aikamoinen ahven kasa siinä tuli. Tuo taitaa olla isoin. Joo. Komian kokoinen. Mä pistän nyt ne ahvenet tuosta fileeksi ja siinä on 11 kalaa. Haukia tuli se. Muutama sain mä sen videollekin, mitä siinä tuli. Niitä nyt ei vittinyt ottaa sen paistaminen. Muun nuo ahvenet piisaa meille. Mä pistän fileeksi ja Joonas tuossa kattelee polttopuita mä kaasulle ja rangia paistinpannulla sitten paistelen iltapalaa meille. Herkullista, loistavaa. Hienoa on täällä. Ilta pikkuhiljaa hämärtyi. Hiljasta on ja rauhallista. Lahden erikois hunajalaakeri. Maistetaan. Joo, kalat oli hyviä. Paistettiin Joonaksen kanssa tossa. Yritin ensin fileeksi pistää, eihän sitä mitään tullut. Sain sormenkin pienen naarmusin. Niin pistin sitten nylinne ja sopivasti suolaa Joonas pisti ja sitten tuossa
paistinpannulla runsaassa öljyssä, niin ai että kyllä oli hyvä. Harvemmin noin hyvää kalaa saa syö. Ei mitään, tässä ilta hämärtyy. Mitä se tuo kello jo repii? Ei se pyy. Se on varttia vaille 11 aurinkoa, siis lasken jo aikaa sitten. Hei mitään, myö. Tässä nyt istutaan tulilla ja tossa on vielä parit ahvenet vähän niinku loimussa. Hörpitään muutama olut ja turista. Ei varmaan mitään sen kummempaa tältä illalta. Katsotaan huomenna, minkälainen keli tässä. Aika kova sadekin oli välissä, tai sade, mutta puoli tuntia ainakin sateeli. Jos sitä sadetta on, niin täytyy koprolla sitten kuvailla sateen ajat. Mutta ei mitään, katsotaan huomenna. Huomenta. Kello on jo pitkällä iltapäivää. Ulkona sateelee ja ukkonen jyrähtelee. Ja me Joonaksen kanssa aika myöhään tässä aamu asti valvottiin. Kuuluu Joonaskin vielä tuolla teltassa olevan. Mutta ei siinä, odotellaan, että sade vähän loppui. Ukkonen nyt ei kovin lähellä ole se tuolla. Jossain tuolla järven toisella puolella jyrähtelee välillä. Kai se olisi tästä aamupalan tekoon noustava. Kuhan tuo sade nyt tuosta helpottaa vähän aikaa. Mutta joo, varmaan GoPro-hommiksi menee tänään, mitä meinaa kuvailla. Ei järkkäriä viitti ehkä tällä kelillä kävin kaivella esiin. Mutta joo, katsotaan. Katsotaan mitä vielä keksitään. Tää päivä nyt on aikaa vielä ihan mukavasti tässä. Mennäänkö kalalle vai? Vai eikö? Aamupalaa. Kahvit on siellä potkousissa tulossa. Ja Joonas vielä tuona teltassa lepäilee. Kello on jo kohta 4. Vähän tuli pitkät unet vetästä. Niinhän se on hyvä aina nukkua tällä metässä niin pitkään kuin nukuttaa. Keli on tämmönen pilvinen tossa yöllä ja aamulla vähän sateeli ja ukkostakin jyräytteli välillä, mutta nyt näyttäis ei ainakaan ehkä isompia sateita ole tulossa. Tässä syön ja käyn ton Joonaksen sitten tuonne kysymässä, että joko se haluaa nousta. Sitten jatketaan tonne vesille. En tiedä, missä ollaan ensi yö. Mä varmaan kuvaan, niin tänään, että en tossa enää illemmalla kovin kuvaile, kun jos me mennään sinne Joonaksen isovanhempien luokse, niin en vitti siinä kuvaamalla häiritä toisia. Mutta tää on hieno paikka, tää Tervo täällä Pohjois-Savossa. Suosittelen kyllä, varsinkin jos kanootilla on tapana liikkua, niin ehdottoman hieno. Tuolla mistä lähdettiin tuolla vähän matkan päässä. Tämähän tuolla olisi kilometri ehkä. Siinä on semmonen laivalaituri ja siinä on parkkipaikka, mihin voi jättää. Niin jos kanootti auton katolla, siihen jättäisi auto ja tästä vaan melos. Tää on tämmönen kapea. Ei oo isoa selkää ja kovallakin kelillä, niin varmasti noita rantoja pitkin suojan puolella kulkiessa ne pystyis hyvin
tulla tutkimaan näitä alueita. Tuo, missä käytiin eilen katsoa tuota Uiperon lahelmaa. Se on minusta semmonen. En usko, että, tai en ainakaan tiedä, että olisi missään muualla tuon näköistä. Se on kilometrin pituinen melkein. 50-80 metriä leveä se lahelma, niin se on semmoinen erikoinen. Äkkijyrkät kalliot siinä kohoo korkeuksiin. On hienon näköistä seutua. Ja onhan tässä tätä luontoa eilen illalla tai yöllä istuttiin tässä tulilla. Ja tuolta tuli tiira pari ja hirveätä huutoa piti. Ne ajoi huuhkajan tuohon mäntyyn ja kiusasivat sitä siinä. Ja selkälokkeja on tässä ollut, niitäkään ei joka päivä näe, vaikka eihän tuonne. Sinänsä ennen näkemätön on, mutta kuitenkin harvinainen lintu jo nykyään. Kuikkia on paljon, huutelevat tuossa. Kalaa sääski eilen nähtiin, kun tultiin tuolta lahelmasta. Käytiin kalalla tuossa, niin lenteli tuosta yli. Hienoa luontoa ja hiljasta on niin kuin Lapissa olisi. Ei kuulu moottorin pärinöitä ja mitä nyt tuo omaa perämoottoria. Ei ole paljon liikkujaa tällä seudulla. Tää oli ennen vähän tota vilkkaampi seutu. En tiedä mihin on ihmiset sitten. Varmaan paikalliset kalastajat tullut jo niin vanhaksi, että eivät enää ole vesillä samalla. Mutta joo. Tässä syön. Kahvit heräsen. Sitten Joonasta hätyyttämään tuolta jo. Sitten lähdetään tästä liikkeelle. Mä varmaan tässä kuvailen vielä matkalla maisemia. Ja. Mutta ei, täällä on hyvä olla. Hyvä olla täällä. Täällä on tullut lapsena vietettyä kesät aina tässä kalastelle. Mukavahan tänne on tullut näin aikuisenakin sitten. Mutta ei, syvää ja katsotaanhan tässä päivän mitta. Niin, nyt on tehty saariseikkailu. Tultiin tähän Joonaksen isän mökille. Käydään saunassa. Ei mitään, keli oli hyvä. Välillä viileitä. Vähän se sateili, mutta eipä tuo mitään haitannut. Ahvenet oli syönnillään, vanha paikka. Toimi taas kerran. Ja oli hyviä ahvenia paistamassa. Osaa paistettiin pannulle ja osaa niin kuin loimutettiin siinä. Useamman tunnin sai olla nuotion loisteessa. Oli erinomaisen maukkaita kaloja. Ei mitään, mukava oli taas käydä. Pitkästä aikaa täälläkin lapsuuden maisemissa. Ja. Seuraava reissu on varmaan Muuratsaloon pyrin lähtemään. Jos sais venekkyyn sinne hiekkarannalle. On pari paikkaa, minkä voisi käydä kahtomassa. Tapion alttari ja sitten semmonen hieno hiekkaranta siinä länsipuolella sitä Puuratsaloa. Pahkalahti taitaa olla nimeltä. Joo, ei mitään. Kaikki meni hyvin. Pieksä. Vekki sorvessa, mutta se aina puukolla vähän raapasen. Ei aiheuttanut sen suurempia ongelmia. Ei mitään. Katsotaanhan seuraavalla kerralla taas. Voi mennä vähän aikaa ennen kuin tuota seuraavaa videoa kuvailee. Tässä nyt on viimeinen
lomaa viikko käynnistyy niin kuin huomenna ja sitten pitäisi palata sinne sormin ääreen niin sanotusti taas. Tai ei mitään, katsellaanhan seuraavalla videolla sitten. Moro!